Puhuta mitä parita videoa ja ne on mun äidilläni, mutta olenko yksin tai jotain tällaista. Joo, tänään on 8. päivä ja joo. Joo, tänään on aika lyhyt live, koska mulla on tänään se esiintyminen, niin sen takia ei kerkeä pitempään. Kyllä mä halusin pitempään livettä, mutta niin. Joo. Mä en ota puhelinta mukaan ollenkaan. En siis ollenkaan ota puhelinta messiin, koska en mä tarvi siellä puhelinta. Mä otan vaan tabletin. Tabletin otan mukaan ja... Joo, tänään on lyhyt livepäivä. En mä vielä pitänyt näyttää näitä pelejä vielä Xboxille, koska ei oo 100 peliä vielä kerättynä. Ja joo. Sain uuden pelin Xboxillekin ja... Ai että, jännittää pikkusen. Tänään tuli muuten tavallaan pitkä live. Pitkä live tuli tänään. Joo. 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 Ajatellaan, tänään jo on 8. päivä. Tätä kuukautta. Ehkä mä vaan peruutan ton Jonnun raakavideot kanavan livet. Ja joo. Vois vaan tehdä vaan harvoin sinne liveitä. En mä jaksa joka päivä livettää. Kumminkin mä livetän täällä sitten joka päivä. En mä jaksa kyllä. Juu ei. Livetä silloin täällä kun on halu livettä, että... Joo. Ja tänään en kuvaa sitä konserttia. Joo. No, moi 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 sullekin. Miksi pystysuunta live? No, siksi, koska tää on erään lyhkäinen live. Ajattelin vaan pitää
Nyhkäsi liveitä pystysuunnassa. Joo, toivottavasti mun menee hyvin toi esitys. Että joo. Alkaako esityksesi monella? No, kuunnelta. Alkaa koko homma. Ja siinä paitsi mä 2 tuntia sitten livetinkin tänne tänään. Ja se oli vaakataso striimi. No kiitos. Jaha. Juppi, juppi huppi, älä laita mitään tuommoista random tekstiä, niin YouTube ei laita bännille. Tai siis tarkistettavaksi. Toi sun ime teksti, niin se laitettiin tarkistettavaksi. Joo. En mä tiedä, onko se mitenkään pitkä live, jos se on kestänyt 47 minuuttia. Ja se oli yllätyslive. En edes ilmoittanut M15-tallekaan, niin se oli yllätyslive. Ja joo. Joo, huomenna en tarvii mennä töihin. Ja joo. Huomenna saan nukkua pitkään. Ja oot kova jätkä. No en mä nyt vielä itseä niin kovana jätkänä, mutta joo. Laitetaan esitysbiisi soimaan. 1 biisi. Taas! Mitä just mä sanoin, että ei laiteta mitään tyhmää tekstiä sinne.
Turhaa laittaa niin YouTubea pännää. Tämä viesti on määritetty tarkistettavaksi. Näytä viesti. Niin turhaa laittaa mitä tommoista. Että tällä Ivanin laulajalla menee näin korkealle. Korkealle ja kovaa. Se on siisti kuulonen. Joku herättää unesta. No mitä? No kiitos, kiitos. Vielä näkemään. Hän vaipui unerointi. Hei. Ivanin poika laulaja edistyy. Ivanin laulaja poika edistyy musiikissa. Niillä on... Ivanilla on levy, mutta ne ei ole pistänyt sitä myytiin. Mihinkään kauppoihin, mutta kattokaa. Kääriä, satsaa, miksi tape tetitykseen. Mikä on tetitykseen? Eikö se ole esitykseen? Mua vaan jännittää, jos et yksi tyyppi on siellä katsomassa. Niin, mun mini näyttää. Kattokaa. Ivanin poika laulaja edistyy, ei kun siis Ivanin laulaja poika edistyy näistä musiikkihommista. Kattokaa, tää on levykauppa X. Ja tässä on se Ivanin poika bändi laulaja levy. Tommonen. Ja tässä on 10 kappaletta. Ja maksan ton verran. Et ei oo mitään. Ja saavutus on noin 5-7 arkipäivää. En olisi uskonut, että... Edelleen, mä sanoin muistaakseni eilen, että 2 biisiä. Vähän muistaakseni sanoin jo sulle eilen. Mä niin halusin kuulla noi Damnation biisi ja sitten Wind of the Dark ja Or. Mä halusin kuulla nää kaikki. Mä olisin, että 2 ja 3 mä olen kuullut. Ne on Spotifyssa. Spotifyssa löytyy. Siinä on Ivanin laulajan pojan bändi. Joo, uff.
Jonka mä olen itse asiassa kerran nähnyt nimenäkin. Ja joo. Tässä on se keikka, video, minä mä joutuisin laittaa uudestaan. Uudestaan. Ja miten niin nenän tukos? Mitä sä jätkä selitä? Mulla on aina ollut nännönä matala ääni. Mulla on ollut aina nännönä matala ääni. Mulla on ollut aina nännönä matala ääni. Mulla on ollut aina nännönä matala ääni. Vois vielä muutama minuutti. Moikka akku loppuu pian. Mulla on aina ollut tännenne ääni. Moikka, ja sama, moikka ei olis niinku... Tuliks sun äänen murros, ai? En kommentoi. Vaikkakin jos mulla olis nenä tukossa, niin mulla siltikin silloinkin ännönen. Ännönen. Ja joku Jonne kysyis, tai trolli kysyis, että TikTokissa, että milloin äänenmurros? Joo, täytyvää vielä. Availla ääntäni. Ennen kuin mä lähden. Joo. Tää live tulee olemaan lyhyt. Lyhyt, mutta joo. Täytyis noin vanhat livet ladata puhelimelle, että se on laitettu ne ensi esitykseksi. En kommentoi tohonkaan. Siihen on 46 tuntia siihen, että on Ivan keikkapäivä. Ivanin keikkapäivä on sunnuntaina tulee sitten 2 tunnin live ja maanantaina tulee 3 tunnin livejä. Katsotaan, kun voi olla, että ensi viikonloppuna on jo kukokulmapäivä. Kukokulmapäivä on ensi viikonloppuna. Ensi viikon loppuna 2 päivää. 2 päivää olis. Jännittääkö esitytteti vielä? No en mä nyt tiiä pikkusen.
Ajatteli pitää vielä siihen, että kello on 17.00. Eli vielä muutama minuutti. Mä miettisin, kun heinäkuussa tulee 2 liveä joka päivä, niin mä miettisin, miten mä kerken tekemään heinäkuun ensimmäisenä päivänä 2 liveä, koska minä menen Ivanin keikalle silloinkin. Silloinkin. En oo saanut vieläkään selville. En oo viittinyt selvittää. Että joo. Ja sitä paitsi haittaako kuva esiin itsesi pelkästä selfieen Ivani keikalla, et saat kopen. M15, sä et määrää. Eikä mua kiinnosta, että saanko mä koperoitni vai en. Sä et mua määrä, mä kuvan. Jos mä kuvan. Ai siis, joo. Sä et mua määrä. Ja sitä paitsi. Mulla enää puuttuu. Ton verran vielä. Et sais tuon 4 kertaa. Tai sen tuon 4 verran. Eli mulla enää on ton verran. Keikan jälkeen tulee pelilivee, 2 pelilivee. Joo. En tiedä mistä pelistä vielä. Ja se vaan tuli moi sanoma ja sitten lähti. Sitten lähti menneen. Voi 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 voi. Ei oo käsiä, ei oo käsiä edessä.
Mulla on jo 25% akku puhelimessa. Niin, mulla ei ollut käsi ollenkaan mikrofoni edessä. Minä lähden ihan kohta tätilleni. Onneksi mä kerkesin jonkin verran lataa akkua tablettiin. Mut joo, mä jätän tän puhelimeni ton tänne näin. Mä ei. En mä otta sitä mukaan ollenkaan. Syyskuussa lähtee nää viikset pois. Että joo, yritän syyskuuhun saakka siis kasvattaa näitä mun viiksiä. Mä käyn vessassa sitä ennen kuin mä lähden ja joo. M15 on nyt ihan hiljaa. Kasvatat momenper. No en kasvata mitään momenperia. Minä kasvatan ja muuten vaan. Näin on. Mä oon aina meinannut peruttaakin esiintymisen, kun jännittää niin paljon esiintyä monelle ihmiselle, että joo. Mut yritän nyt kerätä rohkeutta ja laulaa vaan 2 biisiä. Mutta joo, mä alan nyt lopettelen tämän live tähän. Huomenna taas tulee pitkää live ja tämän esiintymisen jälkeen tulee pelilive ja ainakin kaksi pelilive ja joo, nähdään taas. Joo. Näin on. Mut oli aina hetki mukava livetellä, vaikka täällä jo ikinä paljon katsoin. Mutta joo. Nähdään huomenna taas. Ja joo. Mut joo. Se on sitten. Moro.